Боровса, он уйти слехиту суомен Карилан Евепсан Киелелла. Студио Сауланмина, Тоймита и Надежда Маматова. Хива хуомента. Алоса лихуэстем, лехитуксаме тарки миста айхейста. Вамместен työllistymistä käsiteltiin Карилан тасавалан hallituksessa. Николай Абрамовин pitkäaikaista panostaan muisteltiin kiitollisuudella Подпорожьessa. Opiskelijoita Venäjältä kutsutaan osallistumaan startup-opitukseen Suomeen. Карилан тасавалан hallituksessa käsiteltiin vammaisten työllistymisen ongelmaa. Miten osatyökykyisten työllistyminen etenee, kerrotaan seuraavaksi. Карилан tasavallassa asuu nyt noin 14,500 osatyökykyistä. Heidän joukostaan on työllistetty vain 2,500 henkeä. Viime vuonna kolmasosa vammaisia ilmoittautui työttömiksi työnhakijoiksi työvoimapalveluun. Kaikki ilmoittautuneet saivat työpaikat, 27 henkeä perusti omat yritykset. Meidän täytyy auttaa kaikkia vammaisia, jotka haluavat olla töissä. Tilastotietojen mukaan pitää olla näkyvissä, montako työttömiksi työnhakijoiksi ilmoittautuneista on työllistetty. Työvoimapalvelu teki kyselyn, johon osallistui 300 työnantajaa. Heistä 99 panotti vammaisten heikkoa pätevyyttä. Sen rinnalla kyselystä selvisi, että suurin osa vammaisia haluaa saada jotakin uutta koulutusta. Hallituksen tavoite on kouluttaa vammaisia ja turvata heille koulutusta vastaavat työpaikat. Vammaisille sopiva työpaikka voisi löytyä muun muassa kasvatustieteelliseltä alalta. Ainakin muutamassa tasavaltamme peruskoulussa pitäisi olla tarvittavat työolosuhteet osatyökykyisille työntekijöille. Vammaisten työllistyminen ei tule lisätä työnantajan kustannuksia. Vammaisen työpaikan varustamiseen sekä työmatkakuluihin myönnetään apurahaa. Voi olla, että tulevaisuudessa organisaatioille, jotka työllistävät muun muassa vammaisia ihmisiä, myönnetään korvausmaksut sähkökuluihin sekä tarvittavan laitteiston hankintaan. Karjalan insinöörit auttavat geologia aiempaa nopeammin ja tarkemmin selvittää kivien alkuainekoostumuksen. Kyseessä on täysin automatisoitu laite, jota kehitettiin Petroskoissa. Ajatuskehityksestä kuuluu suomalaisille geologeille ja toteutuskarjalan insinööreille. Gerda helpottaa huomattavasti työtä geokemiallisten tutkimusten toteuttamisessa. Vielä äskettäin se oli ruumiillista työtä. Kiven alkuainekoostumuksen mittaaminen, tulosten tutkiminen, päiväkirjojen täyttäminen ja tietojen syöttäminen tietokoneeseen. Nyt se tapahtuu automaattisesti ja virheen mahdollisuus on minimaalinen. Se on kolmiakselinen laite, jossa on ohjausyksikkö ja verkkopalvelin. Siinä on myös moduuli, joka ohjaa kokeet ja tutkimukset. Tähän kuljettimeen kiinnittäen joku työkalu. Nyt siinä on magneettisen herkkyyden analysaattori. Koneeseen voi asentaa joku muu laite, kaikki riippuu tutkimuksen tarkoituksesta. Tällä hetkellä se keskittyy kairasydänten analysointiin ja heti lähettää tulokset tietokoneeseen Wi-Fin kautta. Syötän tutkimuksen ja valokuvan järjestelmään. Operaattori määritti tutkimuspisteet ja tutki ne. Eri värit osoittavat, että täältä löytyy magnesiumia. Eräissä pisteissä sitä on paljon ja se tarkoittaa, että sitä voi hyödyntää. Nimenomaan tämä laite lähetetään Jakutiaan, missä se käytetään hopeapitoisuuden määrittämisessä. Kuitenkin Gerda-laite helpottaa työtä ei vaan tiedemiehelle ja kaivostyöläisille. Se pystyy erottamaan aidot taideteokset vääristä alkuainekoostumuksen analyysin ansiosta. Laite olisi tarpeen myös museotyöntekijöille. Espanjalaiset ovat jo kiinnostuneet siitä. Reino Rugev, Aleksandr Kakurin, Ivan Trofimov, Viestit Karjala, Petroskoista. Petroskoissa on käynnistetty projekti nimeltä Säilytämme historia yhdessä. Se on omistettu Karjalan tasavallan 100-vuotisjuhlalle.
Säilytämme historiadu yhtes projektan pidejinno olla Karjalan kansallinen arhiivo da voiton volontiorat. Projektan hantuisis kirjata kaikenmoisia dokumentoi. Ne voivat olla kirjaset, fotokuvat, päivykirjat, käsikirjoitukset, opastustovistukset, mustelmat, kunnivode kiitendy kirjaset, tapahtumien ilmoitukset. Dokumentat voi bituva Karjalan kansallisessa arhiivah. Niloi otetah vastah temen vuoden oraskun loppussah. Ket ei voi tulla arhiivah voidaan kysyä apua volontioroilla. Kai suovut dokumenta työtäk säilytettäviksi Karjalan kansallisessa arhiivah. Tutta voi niille suov arhiivan luvendusualas. Historian tutkijat voidaan käyttää nemmi dokumentoi omas ruovos. Projektan tuloksen noroihes Karjalan tasavallan suandelle vuosipäivälle omistettu arhiivu dokumentoin osoittelu. Se huovatah avatah tänne sykysyn Petroskoil. Nikolai Abramov oli lehtimies, kääntäjä, valokuvataiteilija, näyttelijä, yhteiskunnallinen toimija, mutta ennen kaikkea hän oli kuuluisa runoilija, joka sepitti runoja venäjän ja vepsan kielellä. Karjalassa ja sen ulkopuolellakin muistellaan kiitollisuudella hänen pitkäaikaista panostaan. Hänen muistolleen omistetusta tilaisuudesta kertoo toimittajamme Maria Filatova. Тета битькай кучили вепсля жили Николай Абрамован рунуть вепсян да венен келел, логиба ани пичуй жит лапсет, да ванхим бачку леден опинникат. Ляско умиркем нет ласт, и чезе опин да единке доказывата единке, то либо фестивали ли, и развучишь петерина генкюли шпяй, да подпору жилид на спяй. Тяги то либо нет, кет логиба Николай Абрамован кирьюит, келли хенен руну, то масель ктат, да хенгет мёто. Не блестят купола, и не слышно венчального звона. Я хотел бы бежать босиком по хрустальной росе. Фестиваль Элкулуйба Эйвайша Абрамован руну да кянт бежит, но мугажо Абрамован армхиден авторойден рунут, да лапсиден ичи за кирютесет. Кайкути луги и уликути тода синя артист, напри эзита да рунут чомашти. Там стояла сначала, извини, что молчала. Тета смеши Николай Абрамов оле ани лахьяка ханриститун. Хян оле фотокува даян лехтмехин, кян даян актюран, но измей кайкит хян оле руну ильян. Хянын радун даэлон пол хинюги тетас эйш веня манаг юиш, даэскай верхиш майш. Николай Абрамов ван полхе, конечно, старинуйчими. И милёма интерактиват, и чен кельми минун тяхт хян знамуйчи. И интерактив тундия матвепсат, как эки о музу тот Николай, и хянан видеосюжет от тех тут хянанке, и санупку сыча зарунут, и снимка от хянан. Руну Ильян фото куват кацуйбай фестивали нюхникат. Пайчи фотоить войнягишта да хянын руну когомусет и развучит документа да бумагат. Фестивалил Николаян Полхи санутихи и очомит далямить сануит. Тембе ее сануйба между Колян Полхи и сасанда между хян Коли. Ми кайка думеми между хяном миля, а вейдами книган лугими хянын рунут, либо митени мяне радиопередач, мгажно кундлами хянын рунут, ми всякий школан пюгель, мгажно колян рунут лапсед лугетас, сик швой псануда между хяном миде пяс, миде мелиш и миде генгес. А куни ми хянын муштами севердан хяны элябнетель мал. Измени Николая Абрамова на руну фестиваль у летех тут подпорожье лидна с нельво тагазе. И си шайга спесса ум ютулну хювякс традициякс. Сия уливали тут и муйте. Николай сюнды лад в кюляс. Мите иулы эдахан яцеш лидна спей. Коля очень любил ездить к себе в родную деревню Ладва. Коля навиди айлта и чезакоди мали Ладваха. И хен паксу стулы скили мединки риштохо. Кайки найган хен старину чимели яльгми житузи штойт. Старину чимели мишиоли пайндут хенен узь кир. Вайом тех тут озутылус. Вайсанна лин сен полхи миши с ними хи фильмас. Мога же хен ичи юхтни медин ази тегу ихе до конкурсойхе. Жюри Йокуле оле ани югит вали тапара химитируну один луги йойт. Эрасет лапсет эска ягу иба ихтен сиян. Кай клапсет сайба диплома да китян кирижет. Фестивалил оле пау клахью тут ке вепсляне тетап кирью тай Валентина Лебедева. Хен теги хи вягисты як скула севера литературан конкурсас. Хен кути той жит ке вепсля жит руну ильят Гуля Поливанова да Виктор Трифаев, логиба фестивалю нюхнику или ичи зарунуть, да неву иба лапсили опита вепсян кельт, да и унухта да ичи за юрит.
Мария Филатова, Игорь Ореховский, Кирилл Меньшиков, Подпорожье, Лидн, Питерин, Аги. Гипербарея фестивали он суурімпія культуритапахтумія Каряласа. Тена вонна фестивали пидетан хелмікун 4-8 päivän saakka Петроскоин рантакадулла. Нют сіта таркеммін. Кайкедах кілбавсуадах нілюкюмен кахекса пакечусто Карялас, Італія, Сказавстуанас, Якутіс, Узбекистуанас, Валговенял, Московас да Питериспей. Кайкес проєктуес арвостеліят валетих кулмікюмен парастом. Нілюен мугах фестивален айгах Петроскоен рандо піхал азутах я да луми вестоксет. Родах мостери тартутах нелендену певяну туху куду. Фестивален айгах валетах парахат сури да пьені луми вестоксет, саго парас я вестос. Кілван войта ят палкитах кахексендену певяну туху куду фестивален салбаязис. Tämän vuoden alussa periodika kustantamossa näki päivän valon uusi suomen kielen oppikirja. Sen nimi on Opi Suomea Kamillan kanssa. Sen tekijät ovat Karjalan Sanomien toimittajat. Ilona Veikkolainen jo enempi 10 vuotta piirustaa sarjokuvia Kamillahne ja niilyin mukaan keksii kaiken mostu opastustehtäviä. Mulloi Karjalan Sanomat suodih abujengua uvvin knigan valmistamiseh. Ilona itse kerei materiaalua sihniškoi Karjalan Sanomien sivuloil. Knigas on ylen hyvä suomen kieli. Knigan luodijoi autettih ja neuvottih Petroskoen Valdivon yliopiston opastai Anna Karhu ja Karjalan Sanomien pietoimittai Mikko Nesvitsi. Tämä on Karjalan Sanomien ensimmäinen kirja painotuote moneen vuoteen. Itse asiassa tämä kirja rakentuu siihen aineistoon, mitä lehdessä on viime vuosina julkaistu niin sanotulla lasten sivulla. Meillä on ollut jo pitkän idea kerätä hauskimmat tehtävät ja jutut yksiin kansiin. Mutta koska resurssimme ovat aika niukat, niin tämän kirjan teko on vain jäänyt. Sarjokuvat Kamillahneh löyvytah Karjalan Sanomis vuvies 2004 algajen. Niidu painetah lapsien sivul 2x6. Knigan luodijoen mugah nykyi školis ei tävy nyku aigastu opastusmateriaalua. Tämä knigu miellyttää lapsia. Suomen kieliset tekstat ollah elendettävät, tai tehtävät ollah mieldy kiinnittäjät. Periaatteena on tässä kirjassa ollut se, että yhdellä aukeamalla on yksi sarjakuva ja jonkinlainen yksi tehtävä. Ja ne molemmat rakentuvat tietyn kielellisen ja kieliopillisen aineen ympärille. Siihen kuuluu itse asiassa sarjakuvia helpolla suomen kielellä, joissa tämän kirjan pääsankari hauska lehmä Kamilla käy koulua, pesee astioita, siivoaa asuntoa, kerää sieniä, pelastaa pieniä lintuja talven aikana. Jokaisen sarjakuvan rinnalla on jokin hauska tehtävä, joissa lasten esimerkiksi täytyy täydentää lauseita sopivilla sanoilla, valita kuvia, jotka sopivat juttuihin, väritä joitakin esineitä, sieniä esimerkiksi tässä, ratkaista värisudokua tai tehdä sanaristikko. Niitä tehtäviä on tässä kirjassa erilaisia ja ne kaikki komppaavat sitä sarjakuvaa, mitä siinä oppitunnissa on. Opi Suomea Kamillan kanssa knigu päädyy kaikille suomen kielen opastujille, lapsille, školaniekoille, yliopastujille, aikuisille, pienille tai vahvemmille lukijoille, rodio kebje da vessel opastua suomen kielen yhteis Kamillan kiel. Oppikirja Opi Suomea Kamillan kanssa sekä muutkin uutuudet esitetään kirja myllytilaisuuden yhteydessä torstaina 30. päivä tammikuuta. Se alkaa iltaviidelta Karjalan tasavallan kansallisessa kirjastossa. Tänä vuonna knigu millitsiä pietäh jo viietto kertoa. Pivol esitetäh uusi knigoi kudamat periodika julguomo piästi ilmoih minnyt vuvvin aigah. 30. päivä pakkas kuudu viien aigua myö hyvällä mielellä kutsisimme kaikki, kello mieli kuulta, mitä uuttu kirjoa on ilmestynyt periodika julguomo mennyt vuonna. Hiidu oli 30.
kolme paloa, 33 kirjoa. Hyvällä mielellä kutsusimme kaikki, että jo voitte seikkuperäisesti kuulta, mit kirjat ne ollaan, mitä meillä kielellä on tiettävänä meidän kielellä. Karjalaksi, vepsäksi, suomeksi ja venäksäkin on ilmestynyt kirjoa. Kutsumme tiettävänä kaikki, ketä oli yhteisessä ruovassa meidän kielellä, ketä valmistettiin niille kirjoja, ketä kirjoitettiin, ketä chomendettiin meidän kirjoja. Ja tiettävänä kaikki, ketä lukietaan meidän kielellä, kello on mielellä kuulta meidän uusissa kirjoissa. Opiskelijoita Venäjältä kutsutaan osallistumaan startup-yrityskouluun, joka järjestetään Suomessa Oulussa. Startup-käsitteestä sekä yrityskoulun ohjelmasta otti selvää meidän kuvausryhmä. Startup-yritys tarkoittaa nuorta kasvuhakuista yritystä. Sillä voidaan tarkoittaa myös yritystä, joka vasta kehittää ensimmäistä tuotettaan eikä tuota vielä voittoa. Startup-yrityksellä on viime aikoina ladattu Suomessa suuria odotuksia ja toiveita. Suomessa perustetaan vuosittain noin 5000 startup-yritystä, jos startup määritellään siten, että se on nuori, pienehkö, itsenäinen ja yksityinen yritys, jolla on juridiset perusedellytykset kasvulle. Näin määritellyistä startup-yrityksistä 3 vuodessa kohtuullisen kasvun yltää noin 300 yritystä. Suomi on valmis jakamaan kokemuksia startupista muille. Näin kuluvan vuoden maaliskuun 10.–13. päivään Suomen Oulussa järjestetään opetusta, jonka tavoite on innoistaa nuoria kokeilemaan yrittäjyyttä sekä tutustuttaa heitä yrittäjyyden perusteisiin. Opetukseen tulee osallistumaan 30 opiskelijaa, heistä 20 on Venäjältä. Nuoret voivat ilmoittautua startup-koulun Kulta-hankkeen nettisivuilla osoitteessa, joka näkyy kuvaruudussa. Ilmoittautumiseksi pitää kirjoittaa oman yrittäjyyshankkeen idea. Startup-opitus on ilmaista. Karjalan kielisen kirjallisuuden klassikon Vladimir Brendejevin runot jatkuvat lauluissa. Runoilijan tuotantoon on innostunut nuori petroskolainen muusikko, Karjalan kansallisen teatterin näyttelijä Nikita Anisimov. Nikita on luonut musiikkia muutaman runon ja on esittänyt musiikkikappaleitaan kuvausryhmällemme. Suitin viikui balalaikal, minä vienal kandaluu. Anna umbi vissel kaikil, pelvai mieli andanu. Suitin viikui balalaikal. Музыканта толық кирьоттамас ұтту пайо. Никита Анисимаван йоко ними он ио. Алын сил хей пани возе тага перен. Никитан лежексе йокос он колме хенге. Үксе люэнду сойты мил сойттай, да каксе гитаристуа. Паяттамах да гитуарал сойттамах рубин ве школас. Эзмазен гитаран сайн лахьексе минен тюдес пей. Увен пайон похьяно он Владимир Брендееван сойта вейкой руно. Энзимезен ливен кирезен классия кан руно лоих Никита Анисимов туттовый театрас. Брендееван руно когомуксен хенеле лахьойты вьено кеттунен. Брендееван руно лоих сувайчен гунет озутетах эри элайян полет. Сувайчус элайгу хумари секайву лёте хенен руно лоис. Владимир Брендееван рунолон похел Никита Анисимовал он азото юкситосто пайо. Минут вовен лопус певен валге неги музыку видео и гужу с долин до пайон похел. Сина сейжет и компелес, хойком зуаве сижен дуан. Кунелле теде сего музыкантоин тойзии пайолойги соу концертал, се пьетех тухокус Петроскоел. Ольга Кузьмина, Роман Савич, Елена Мельникова. Вести от Карьяла, Петровской. Утислехитус лопу тэхэн. Хюва бэйван ядкуа я. Нэкимин.